Hän oli UB:n luottomies, kunnes paljastui vasikaksi. Vilhusen varhaisvuosista on vain vähän tietoa, mutta yksi asia on varma. Hän päätyi nuorena rikolliselle polulle. 90-luvulla hän rakensi kontakteja alamaailman ja nousi nopeasti järjestäytyneen rikollisuuden huipulle. Vilhunen oli yksi United Brotherhood-jengin vaikutusvaltaisimmista hahmoista. Jengi tunnettiin raasta väkivallasta, huumekaupasta ja kiristyksestä. Mutta Vilhusella oli synkkä salaisuus. Hän teki vuosia yhteistyötä poliisin kanssa. Hän antoi tietoa KRP:lle ja Helsingin huumepoliisille, erityisesti Jari Aarniolle. Samalla hän oli mukana rikollisissa operaatioissa, jopa yli 1000 kilon hassiksen salakuljetuksessa. Kun Vilhusen kaksinaamaisuus paljastui, palamaailma kiehui. Hänestä tuli yksi Suomen vihatuimmista miehistä. Vilhunen on viettänyt yli 27 vuotta vankilassa, mutta nyt hän on vapaa mies. Hän kertoo jättäneensä rikollisen elämän taakseet, mutta voiko vanha vasikka todella muuttaa tapojaan? Mitä mieltä sinä olet? Oliko Keijo Vilhunen vain vasikka vai pelinappula? Kommentoi mielipiteeseen, seuraa kanavaa, jos haluat lisää suomalaista true crimea.